moro kaikki. Joo, äiti soitti mulle ja ilmoitti, että veli ei saanut pleikkaria kuntoon millään keinoilla, mutta mä saan uuden pleikkarin, mutta käytettynä. Ja kuulemma ei ollut paljon käytettynä ollut henkilöllä. Ja se tulee maskusta. Ja äiti meinas, hän ei tuo sitä rikkinäistä konsolia tänne. Mutta olis vaan pitänyt suoraan vaan sit tilata uusi. Mun äiti pisti hanttiin ja yritettiin 2 kertaa korjata ja mut ei tullut mitään loppujen lopuksi. Mutta loppujen lopuksi äiti päätti hommata mun uuden pleikkari. Et joo. Onneksi mun ei tarvi myydä PS4-pelejä pois, koska se on levyasemallinen. Se oli hinta joku 300 tai. No, parempi näin, että ostaa mun pleikkari. Mä suosittelin äidille, että se ostettaisiin suoraan, mutta hän halusi yrittää korjata tuota mun vanhaa. No, joo. Toivottavasti mä muistan mun salasana. Käyttäjän salasana. Joo, kyllä. Mä pääsen pleikkari sisään. No. Joo. Huomenna sitten mä olen koko päivän pleikkari äärellä. Joo. Kun se uusi tulee, niin mä arvasin, että ei sitä saa. Juttu mitenkään ja so näin on. Ei mun veli sitten saanutkaan sitä kuntoon, että no, onneksi sitten äiti hakee uuden pleikkari. Joo. Näin on. Sen kanssa sitten täytyy olla vitsin varovainen sen uuden kanssa. Jättää vaikka se piuhan siihen aina kun lähtee aina äidille, niin jättää sen muistiksi siihen piuhaan. Joo. Sinne lähti mun vanhan konsoli. Joo.
Mut joo, tuo sitten moro. Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et mene mitään. Tilaa kanava. Joo.